Levitys Jahakille, saako jalan vapaaksi, kääntää vielä oikealle, Jahaki! Tämä syöttö, Kokkonen, pallo Jahakille, näyttävästi pyörähtää Jahaki siitä laidan puolelta. Saapa sen. Jahaki, ihan täydellinen, ja se on ei ole ensimmäinen tatsi, loistavaa. mutta... Pääsee tähän väliin. Hyvin taas löytää Jahaki sieltä, Jahaki tulee, Jahaki laittaa. Hämäläinen tarjoilee Jahakille, Jahaki kääntää viimeisten! Nyt puolustamassa siellä. Ja näin ollen Vaajakoski pallon, Jahaki lähtee haastamaan Sormusta. Sormunen yrittää liukuen katkoa, Jahaki ohittaa. Nyt tulee sitten vauhdilla Korolainen ei pysy Jahaki perässä, Jahaki on boksissa jo, Jahaki oikea jalka vapaaksi ja uutta yritystä, Jahaki ei kuitenkaan kerkeä palloon ensimmäisenä, vaan Kopra tulee hyvin sieltä maalitaan vastaan. Nyt on Kopra kaukana maalista, Jahakilla on jalka vapaana, Jahaki lähtee kokeilemaan ja pallo menee maaliin! Ja laidalle. Jahaki. Hyvät ensimmäiset kosketukset, pääsee siitä haastamaan boksiin. Jahaki pelaa palloa viereen. Siinä kuitenkin Puhakainen seuraa häntä hyvin. Pelataan pallo Jahakille. Nyt on Jahakilla loistava maalintekopaikka. Ja Shoma Jahaki. Bernardinelli saa itsensä vapaaksi. Keskitys. Ja se on Jahaki! Taka! Bernardinelli, upea nosto sinne takaviistoon jo. Sieltä löytyy! Ilman kummassakaan päässä kovin suuria vaarapaikkoja on ollut, mutta nyt ehdottomasti ottelun parhaita Bernardinelliä liikkeelle. Ykköspallo niin hienosti Sormunen hoitaa. Kakkospallo kuitenkin. Jahaki hyvin pystyy, Bernardinelli nokikkaa ja Lindforsin kanssa, Margaritidis Jahakille. Tulee sieltä muutaman pelaajan ohitse. Aivan näin siinä erotuomari Kolehmaisen edessä. Mies tilanteen tasalla, joten peli saa jatkoa. Jahaki leikkaa keskustaan. Nyt oli se Kurkisuola oikealla tilaa siihen pelat. Topparin paikalle. Lauri Seinonen nappaa siitä Sarkkiselta kapteenin nauhan itselleen. Ja kyllä tässä nyt kieltämättä liian kova vuori on Vaaja. Jahaki tässä katkossa lähtee haastamaan, pääsee sitten Saarikivestä ohi. Onnistuu pelaamaan pallon myös sinne laidalle Perardin. Jahakille, Jahaki ajaa boksiin. Oikea jalka vapaaksi, saako sen vielä laukaus valmiiksi, levitys siihen Margaretidisille lähtee. Patsi pelattavaksi, jatkaa ykkösellä sinne Jahakille, Jahaki ohittaa ensimmäisen. Haastaa keskustaan, Kovaci. Palaa niitä maaleja tehdä. Jahaki linjan taakse, sinne on menossa Liimata. Jahaki, ovela syöttö, se löytää Kanervan. Jahaki. Taka-alueelle kohti Liimata. Nyt on Liimata sillä boksi. Etsii siitä syöttöpaikkaa, Jahaki tulee apuihin. Onnistuu pelaamaan. Jahaki keskustaa KDn. Pelaa siihen Liimatainen hakee sen. B ja A-junnuissa muutamia pelejä kävi pelaamassa. Mutta nyt tulee sitten Bernardinelli.
Jahakin sieltä. Pelaa jalkansa vapaaksi. Oikealta löytää Aleksi Hämäläisen. Kivalla pikkuchipillä sinne tulee. Ja siellä se on. Fiilis. Jahagi. Pääsee siitä Puhakaisesta ohi. Puhakainen menee tilanteessa puolustaa myös Kokkonen loppuun asti. Jahagi. Nyt olisi Kovatsi odottelemassa laidalla. Pelaa palloa Jahagille. Nyt olisi taas Vaajakoskella tilaa edetä, kun Ronkka tuolla syvällä hyökkäyksessä on. Kovatsi pallo laitaa Jahagille. Jahagi nostelee sinne taka-aluetta kohti, siellä kuitenkin ensimmäisenä päineen välissä. Leveyteen Korolainen vähän vaikeuksia valita kumpaan iskää. Jahagi keskitys, se on hyvän näköinen siellä. Markkinatiidi soittaa tämän. Laaksoinen iskee Purokuru. Hyvin pystyy pitämään pallon. Jälleen vajaaksi Pesoselta ja näin ollen Vaajakoski vuorostaan pääsee saamaan ylöspäin. Nyt on hyvä tempo kyllä ottelussa. Jahagi laittaa sitten puolen Niin onko siinä myös vähän semmoista etua myös tällä? Pientä etua. Jahagi. Laitinen nostaa pallon laidalle. Kasurinen. Pitkä käsistä potku Kopralta. Mutta tälläkin kertaa Vaajakoski puolustuskin selvit. Ja tilalle Kilmaa numero 6 Noela Ahtaari ja 17 Joosua Eriakko. Right foot. Yes, Roma. Yes, Roma. Go low. Go low. Go low. Go low. häntä löydä. Lattu hyvin puolustaa Jahagia, vielä jaksaa Jahagi, painaa hommia. Jatkaa ykkösellä kohti Liimataista, jälleen kumminkin Oinonen on hyvin mukana. Tärkeä katko sitten, vaihto Korolaiselle, Korolainen hyvin Niskanen pelaa palloa laidalle, mutta palauttaa palloa takaviistoon Maalaselle. Maalanen vielä takaisin Vataselle. Pelaa pallon takaisin Niskaselle laitaan. Niskanen ensimmäisellä kosketuksella lähtee keskittämään, mutta innovainen kyllä oli tuo syöttö vielä viime hetkellä tuonne taka-alueelle.